päivää. Parta leikattu. Häät on kohta. Nyt meillä on hyvä tilanne Nuutin kanssa täällä. Nyt meillä on uusi vanha salamakuutio. Ja starttihuollosta. Kokeillaan asentaa se paikalleen ja kyllä se lähtis käyntiin. Noniin. Poraappa se tietä nyt. Joo. Noniin, otappas se irti siitä. Joo, ei suuhun. Poraappa porakoneella. Joo. Noniin. Oho. Tuleeko hyvä? Noniin. Mopoja, joo. Piti kahtoo vähän tämän virtalukkoa, kun tää on niin hanurista. Tää pysyy ollenkaan. Joo, meillä on täällä tämmönen hieno virtalukko. Vanha omistaja vähän patentoinen sitten meitselikäytöllä. Kyllä varmaan koittaa vaihtaa tän paikkaa, kun tää on. Pyörii ympyrää, tuolla olisi tommonen hyvä paikka kyllä tuolla ylempänä itse asiassa. Tänään mä vähän ajattelin, mutta ajatus ja toteutus on aina kaksi eri asiaa. Vai mitä Nuutti? Kato, oho, sähköä. Joo, ei se ole mikään kone, se on lumimeen. Mihin kohtaan me kokeillaan laittaa? Mistähän me saadaan lumeen? Mitä se? Nää kyllä on näkyy voi sähköä. Tuonne se akku ei kytketty. Mitä? Ei, tui. Silloin pitäis kyllä tuolla kaiken mukaan. Iki, popo. Eikö piti penkki ottaa? Nuutti. Tuosta noin. Siitä niin. Noniin. Hyvä. Nuutti. Hommat hoituu. Sinne pitäisi laittaa. Katsotaan. Saadaan. Mitä?
muuten melko merkkiä tänne pois. Mikä? Mitä se on laturi? Se on kamera. Valo on sammunut jo. Nyt meillä on uusi salamakuutio, niin saa sulle valo. Mikä? Siellä on sahoja ja... Missä ollaan? Missä ollaan? Siellä on kamera. Missä ollaan? Velimontussa. Noin. Nyt päin pitäis saada se tonne. Itse asiassa tuonne. Onpas se vähän persikka paikassa. Mistä on? Sanoppas nyt. Häh? Ootapa kun isi nostaa ensin ton kartin tuon paikoilleen. Hei, sä oot tiputtanut nyt tän. Systeemin. Katohan kun tarpeeksi, mutta kyllä tää ilmestyy. Mitä mun pitää auttaa sua? Häh? No nyt. Sehän meni sinne. Nyt kuule isi kiristää tän. Mä pitäis kahtoo se virtalukko. Tuohon kun käsi puuttuu. Hei, miksi sä otit sen mun pohon? Haa? Miksi otit sen? Noniin. Sitten sähköpiuhoja paikalleen. Kuinka tarvitaan auto? Häh? Katsotaan mitä tapahtuu. Saadaanko me tänään Uotsi käyntiin? Hyvä, no niin. Näin on. Katsotaan mitä tapahtuu.
Ei näköjään vielä ainakaan. Ja mä yritän kahtoa, tuleeko täältäkin piinaa. Onko se avain siinä? Niin käännät nyt loppuun ja pidät päällä, kato se starttaa sitä, älä säikähä. Mihin? Käännät sitä sinne päin, minne se naksahti ja pidät... Joo. Pidä vaan pohjassa. Joo, lopeta! Lopeta vaan. Sammutit sä sen virran kokonaan siitä. No. Kone! Kiitos. Tämä on tikkikone. Tikkikone. Tämä on tikkikone. Niin. Tikkikone. Tikkikone. Tikkikone! Tikkikone. Joo, kiitos. En mä kyllä tarvi sitä tässä nyt, mutta... Muruti. Hei. Kova poika komentaa oot. Titi. No. Titi. No. Titi toi. Nää on siinä laajalla nyt. Ei. Noniin. Niin. Se olisi laitettu. Eli asennettiin Nuutin kanssa penkki paikalleen. Nuutille tulee oma sparko. Istuin tuohon ja polttoainetankin letkut laitettiin. Tolleen niin kuin pitää. Tai en mä tiedä pitääkö ne olla noin, mutta onpahan nyt kiinni ainakin. Kyllä se siitä. Vielä uudet tulupanjohot ja vireäkäin kanssa, niin isketään tulille.